Yksikössä herätys, kaikki laittaa valot päälle. Yksikössä herätys, aamu toimii aikoinaan. Härön pallon järjestyy, 5-4 yhteen, mitä siellä pyöritään. Lapset poistuu joukkueen, eriävä varustus. Miksi teillä on Saksan päässä eriävä varustus? Vapastuttiin korjaamaan suojeluhälytys. Kaikki laittaa nasset najan suojeluhälytys. Kukaan ei voi hengittää, kiinnostus kiikainen. Taisi joltain metsään jäädä käviämisiltä.